Eli tervetuloa kuulemaan ja keskustelemaan, miten tehdä oppimisesta osallistuvaa, työelämälähtöistä ja vaikuttavaa. Minun nimeni on Kirsi Lainema ja olen digitaalisen oppimisen ja opetuksen asiantuntija Realgameissa. Ja mukanani on Timo Lainema, Realgamen simulaatiopohjaisten oppimisratkaisujen kehittäjä ja tutkija. Monille simulaatio-oppiminen saattaa olla tuttua, mutta lyhyesti Realgameista. Se on pilvipohjainen oppimisympäristö liiketaloustieteiden ja tuotantotalouden oppimisalueelle, ja opiskelijat kohtaa sen avulla dynaamisia ilmiöitä ja oppii työelämätaitoja tavalla, jota ei perinteisillä menetelmillä ole helppo oppia. Käymme tänään läpi joitakin monista Realgamen oppimisalueista ja kuulemme mielellämme myös teidän kysymyksiä opetuksesta, sellaisia kysymyksiä, joissa mielellään tarjoamme apuamme. Me aloitetaan muutamalla case-esimerkillä ja sen jälkeen meillä on ilo haastatella Metropolia ammattikorkeakoulun senior lecturer Zaina Shaikia, joka sekä opettaa Realgamella että toimii Realgamen uni-admin roolissa tuotantotaloudessa. Mutta ennen kuin lähdetään pitemmälle, niin meillä on lyhyt 2 kysymyksen kysely teille. Timo laittaa sen tuosta tulille ja käytetään muutama minuutti vastaamiseen. Eli meitä kiinnostaa tietää opetusalasta, millä opetusalalla te toimitte ja sitten mitkä on keskeisiä opetushaasteita. Nyt Timo, täällä näkyy. Me pystytään, kyllä. Jos on hankaluuksia, niin kertokaa. Muutamalla vielä vastaamatta jälkimmäiseen kysymykseen, mutta ensimmäinen näyttää hyvältä. Joo. Kakkonen varmaan jotenkin hankalampi, kun pitää vähän miettiäkin, että mitkä niitä keskeisiä haasteita tällä hetkellä on. Kyllä. Hyvä. Me voidaan varmaan panna kysely kiinni ja katsotaan sitten tuloksia tämän tilaisuuden lopuksi. Webinaarien aikana kuulemme mielellään teidän kysymyksiä. Laittakaa chat-kanavaan, joka löytyy siitä Zoomin alalaidasta, niin otetaan ne esiksi sitten tilaisuuden lopuksi. Tämä webinaari tallennetaan ja tallenne tulee saataville tämän tilaisuuden jälkeen ja mitään osallistujiin liittyviä tietoja ei tule näkyviin tallenteelle. Ja sitten case-esimerkeistä ensimmäinen on kauppatieteiden opiskelijoille suunnattu Crisis Management-kurssi ja sen esittelee Timo. Näkyykö Juu. Esitys hyvin? Kiva. Joo, ensimmäinen esimerkki on Birminghamin yliopiston Crisis Management-kurssi, jonka veti professori Daniel Chiksand. Danielilla oli pieni kurssi, missä oli 21 opiskelijaa. Hän muodosti opiskelijoista 4 hengen tiimejä ja pelutti heitä 2 kertaa 2 tuntia. Danielilla on aikaisempaa kokemusta Realgamen käytöstä toimitusketjujen ja hankintatoimen opetusvälineenä. Ja häneltä kysyttiin, haluaisiko hän vetää Crisis Management-kurssin, josta hänellä ei ollut aikaisempaa opetuskokemusta. Daniel mietti asiaa ja kertoi, että hän mielellään vetää kurssin niin, että osana on kokemuksellinen simulaatio, jossa opiskelijat aktivoidaan toimijoiksi Crisis Management-teemassa käyttämään kriisinhallinnan malleja ja työkaluja. Daniel on aiemmin todennut, että Realgame on turvallinen ympäristö eksperimentoida, tehdä virheitä ja oppia virheistä. Tällä kurssilla tavoitteena ei ollut täydellisten päätösten tekeminen, vaan oppia kriisitilanteen yhteistyöstä, kommunikoinnista, johtamisesta ja johtopäätösten tekemisestä.
Kurssilla opiskelijat tulevat tilanteeseen, jossa he yrityksen johtoryhmänä kokevat itse yllätyksenä tulevan kriisin ja käyttävät kriisin ratkaisumenetelmiä eri rooleissa. Opiskelijoilla ei ollut siis etukäteen tietoa tulevasta kriisistä ja sen luonteesta. Opetuksessa Real Game toimii kokemuksellisena ympäristönä. Huomio ei keskittynyt simulaatioyrityksen yritysprosessiin, vaikka sitä opiskelijat tietysti ohjasivatkin, vaan tiimin toimintaan yritysympäristössä tapahtuvassa kriisitilanteessa. Simulaatio oli konteksti, jossa opiskelijat saatiin aidosti tekemään yhteistyötä ja kohtaamaan tiiminä yllättävä tilanne. Kurssin simulaatioharjoituksissa tavoitteena ei ollut täydellinen päätöksenteko kriisitilanteessa, vaan enemmänkin tarkastella ajattelutapoja, ymmärryksen luomista, yhteistyötä, tiimin kommunikointia ja päätösten koordinointia paineisessa tilanteessa ja lopuksi kirjoittaa tästä raportti tai reflektio. Crisis Management-kurssin tavoite oli, että opiskelijat oppivat analysoimaan ja tulkitsemaan kriisitilannetta ja siihen liittyvää epävarmuutta, tekemään perusteltuja päätöksiä aikapaineessa ilman täydellistä informaatiota, kommunikoimaan tehokkaasti kriisin tai epäjatkuvuustilanteen aikana, soveltamaan johtamistapoja sekä suunnittelemaan, miten kriisi ratkotaan yhteistyössä ja tiimiprosesseilla, ja vielä reflektoimaan oppimaansa ja näin saada työkaluja kohdata reaalimaailman kriisejä tulevissa työtehtävissä. Kriisin luomiseen Daniel käytti Real Gamen valmiita skenaarioita, jonka laukaisemiseen Real Gamen opettajan materiaalissa on selkeät ja yksinkertaiset ohjeet. Tässä esimerkiksi kriisi, jossa maanjäristys Aasiassa luo ongelmia komponenttien saatavuuteen. Ja sitten opiskelijoiden pitää tämä kriisi jotenkin saada haltuun. No mitä opittiin? Daniel analysoi opiskelijoiden loppuraportteja ja teki niistä synteesin. Kurssi kehitti opiskelijoiden keskeisiä työelämätaitoja autenttisessa kriisitilanteessa. Opiskelijat oppivat selkeää faktapohjaista viestintää paineen alla, asiakas- ja sidosryhmävaikutusten tunnistamista, päätöksentekoa ja operatiivista reagointia epävarmuudessa, ammattimaista kriisiviestintää ja luottamuksen ylläpitämistä. No, edellä luetellut teemat ovat erityisen tärkeitä nykyisessä turbulentissa ja vaikeasti ennustettavassa toimintaympäristössä, jossa organisaatiolta vaaditaan kykyä reagoida nopeasti muutoksiin, tehdä päätöksiä puutteellisilla tiedoilla sekä ylläpitää asiakkaiden ja sidosryhmien luottamusta myös kriisitilanteissa. Simulaatio ei harjoita vain kriisinhallinnan sisältöjä, vaan työelämässä tarvittavia siirrettäviä taitoja, kuten systeemistä ajattelua, yhteistyötä, ongelmanratkaisukykyä ja vastuullista päätöksentekoa nopeasti muuttuvissa tilanteissa. Tässä oli meidän ensimmäinen case. Mielellään jutellaan tästä tämän virallisen osuuden päätteeksi. Kirsi, ole hyvä, voit jatkaa tästä. Kiva, kiitos Timo. Kriiseistä ei tosiaan ole näissä nykytilanteissa puutetta, että sikäli niin hyvinkin ajankohtainen asia. No toinen case-esimerkki meillä on Organizational Behavior-kurssi Vaasan yliopiston kauppakorkeakoulusta ja johtamisen pääaineesta. Ja tällä kurssilla vastuuopettajina olivat yliopistolehtori Kati Söderlund ja yliopistoopettaja Anne-Mari Vanha-Viitakoski. Ja tosiaan kurssi oli johtamisen kurssi ja opiskelijat oli HR-orientoituneita. Ja kurssilla oli 40 opiskelijaa ja se toteutettiin monimuoto-opetuksena, eli osin läsnäopetuksena, osin etäopetuksena. Ja Kati ja Anne-Mari vetivät 3 Real Game-sessiota. Ja tällä kurssilla tavoite oli integroida tämmöiset perinteiset organizational behavior-teemat käytännön liiketoimintaosaamiseen ja sellaisiin työelämätaitoihin, mitä
tulevat HR-ammattilaiset tulee tarvitsemaan business partner roolissa. Ja miksi Real Game? No yksi kysymys, mitä keskusteltiin Katin ja Anne-Marin kanssa ennen tätä kurssia oli se, että johtamisen ammattilaisen ja erityisesti HR-ammattilaisen niin kuin ydinosaamista on nämä henkilöstöjohtamisen asiat, mutta sitten sen lisäksi pitää varmistaa, että tämä HR-ammattilainen tulevana business-partnerina pystyy toimimaan johdon keskustelukumppanina, asiantuntijana, tukena itse sen liiketoiminnan johtamisessa. Ja täytyy olla osaamista hyödyntää yrityksen tunnuslukuja niin kuin suorituksen arvioimisessa ja kehittämisessä. Eli tukea sitä päätöksentekoa, tukea muutosjohtamista ja toimia strategisena kumppanina tässä. No, mitä opiskelijat tekivät? Real Game-ympäristössä he johtivat tämän simulaatioyrityksen operatiivista toimintaa, hyödynsivät raportteja ja tunnuslukuja sen toiminnan niin kuin arvioinnissa ja kehittämisessä. Myös tällä kurssilla päätöksentekoa tehtiin epävarmoissa olosuhteissa, eli siinä mielessä simuloitiin hyvin nykyyrityselämän tämmöistä volatiilia tilannetta. He hyödynsivät erilaisia rooleja ja tekivät erilaisia tehtäviä ja reflektoivat niitä suhteessa sitten organizational behavior teorioihin ja tämmöisiin frameworkeihin. Sitten, koska tämmöinen kollaboratiivinen toiminta on keskeistä Real Gameissa, niin yksi tärkeä asia oli neuvottelu ja sitten mahdollisten konfliktien riskin tunnistaminen, niiden ehkäiseminen ja ratkominen. Ja sitten ylipäätään sen oman toiminnan, omien arvojen, omien mahdollisten ajatusvinoumien niin kuin tunnistaminen ja niiden reflektointi. No sitten näitä oppimistuloksia, vähän samaa kuin mitkä nuo tavoitteet oli. Ja nämä on niin kuin samoja, mitä Kati ja Anne-Mari sitten sai selville sen kurssin päätyttyä. Tässä niin kuin yhdistyi sekä tämä organizational behavior-aines että sitten tämmöinen liiketoimintaosaamisen ymmärrys ja tämä kaikki tiimipohjaisesti. Eli samalla kun toimittiin siinä simulaatioympäristössä, niin opittiin paitsi sitä liiketoiminnan kovaa ydintä ja niitä keskeisiä taitoja, niin myös näitä organizational behavior sisältöjä ja sitä teoriaa pystyttiin soveltamaan käytäntöön. Ja sitten, koska tämä päivänä niin erityisen keskeinen taito on ammattilaisella vähän niin kuin alueesta riippumatta, niin se, että pystyy reflektoimaan omaa toimintaa suhteessa ryhmään, niin se oli yksi keskeinen oppimistulos tässä myös. Ja seuraavalle lukukaudelle opettajat saamansa palautteen ja näiden oppimistulosten pohjalta ovat kunnianhimoisessa etukenossa, eli haluavat tuottaa pikkusen lisää monimutkaisuutta ja kenties jotain häiriöitä siihen toimintaympäristöön. Ja sitten on puhuttu myös tämmöisistä skenaariopohjaisista kriisitilanteista, jotka sitten tuottaisi ihan uudenlaisia valmiuksia. Et lisää myöskin systeemistä ajattelua, tuodaan aineesta, joka parantaa resilienssiä ja sitten vielä tiivistää yhteistyötä muuttuvissa tilanteissa. Ehkä yhteenvetona vähän näistä molemmista, niin voitaisiin todeta, että kun opetusta kehitetään mielessä ne valmiudet, mitä opiskelija tarvitsee niin kuin valmistuttuaan, niin tiedon soveltamisen, yhteistyön, reflektion, päätöksenteon taidot on erittäin keskeisiä, jotta ei ainoastaan saada niin kuin sitä teoreettista ymmärrystä,
vaan myös, että pystytään soveltamaan sitä käytännössä ja hyödyntämään niin kuin laaja-alaisesti siinä omassa työssä. Ja ne opetusalat, joilla voidaan tukea opettamista korkeakoulussa Real Gamen avulla, onkin aika monia ja laajoja, ja monet korkeakoulut onkin ottaneet Real Gamen osaksi useampiakin opintojaksoja, ja eräs tällainen korkeakoulu on Metropoli-ammattikorkeakoulu, jossa liiketalouden ja tuotantotalouden koulutusohjelmissa Real Game on mukana useammilla kursseilla. Ja olemme saaneet vieraaksi senior lecturer Zainab Shaikin, jota haastattelee Timo, ja haastattelu tehdään englanniksi. Kiitos Kirsi, and welcome Zainab. So nice to have you here. I'll first introduce you with a couple of words. So Zainab works as senior lecturer in Metropolia Industrial Management. She teaches technical courses to international diploma program students. We have had a pleasure to work with Zainab now for 1 year. And I know that Zainab has thoroughly studied different real game simulation models and their learning potential, and planned courses that use real game as an experiential learning platform in which students learn to implement their theoretical learning and knowledge in practical decision-making situations. In Metropolia, Zainab is also responsible for real game course management and Moodle course development. So, Zainab, welcome. Could you first please describe your role in Metropolia? How does real game come to this? Sure. First of all, thank you so much for having me. Thank you for the introduction, and hello to everyone. So myself, Zainab Sheikh, and I am a senior lecturer at Metropolia University. Of course, like Timo has already said, that I do teach some of the technical courses. And I'm a part of industrial management, which is a diploma program, and we have a lot of international students in this program. Now, while working with the students, of course, how did this role of real game came into the picture, if I have to talk about it? So we were able to identify a lot of students where they were lacking skills and knowledge when it comes to supply chain management and logistics, and in general about decision making and the other leadership quality. So, and on the other hand, of course, we do have several courses that supports and teaches students all of the skills that they really need in order to be able to work in the market in the future. However, since we have a challenge, which is AI in the market at the moment, and a lot of students use AI to build their assignments, group work, and to make PowerPoints. So it becomes, there was a barrier that we were able to identify where we couldn't see if the students have actually learned enough through the courses that we are offering or not. And that's where Real Game came into the picture, because we were already looking for a platform where we can break the barrier of using AI, and where we push the students to sort of use their own brains and make decisions and learn and come up with some solutions. And I think Real Game has helped us excellently so far to achieve our desired, the key important things that we were looking for. Oh, great to hear. So, Real Game is clearly addressing a very practical challenge in contemporary teaching, helping students move beyond passive learning and actually apply their knowledge independently. So let's talk a bit more about the student perspective. What kinds of learning benefits have you seen students gain through Real Game? Yeah, from students' perspective, if I have to talk then, first of all, Real Game offers so much more than just the gaming part. I mean, while the students are playing the simulation, they not only learn the workspace, of course, which is also important, but they also learn the departments, the roles, the tasks, the responsibilities that they have, and what are the sort of KPIs that they're supposed to focus on while the simulation is being played.
And on the other hand, while they play, of course, the students go back and analyze while tracking their performances through the KPI and build their decisions again. So it also helps students to learn the resilience part, where if there's a breakdown in your business, how do you go back and quickly recover and come back to the business? So it's again a good point of learning for the students. And also the part where they are learning the core concept of what is inventory, how to manage your waste, and the production part where you're producing and manufacturing the final products, and then also delivering them to your customers, and where you are making sure that you're meeting your customers' request, meeting the deadlines, and working in a group to form your decisions. And also, of course, most of the important point is that CO2 emission is something that the real game also offers, which also gives them a very brief insight of how it actually works in these industry. Yeah, oh, that's nice to hear. So it sounds like Real Game really creates a hands-on environment where students can experience the realities of supply chain management in a safe learning setting. But now let's move to another thing. You also have the role of a Real Game university administrator in Real Game. Why is it valuable to have an internal person supporting this kind of a learning? Well, yes, I think having someone from the organization helps a lot in terms of a quick contact, quick communication with the teachers. And because you are an internal team member, or mostly someone who works with the same organization, it becomes quite easy for you to approach and understand their course and support the teachers. And in my case, I, of course, prefer joining the sessions with the teachers so that I'm present there while they are teaching or playing the simulation in the classroom, because I have noticed that the very first simulation is usually the one where students have a lot of questions. So to be able to handle that and to make sure that they have a smooth learning experience, I think having an internal person really helps you to support your teachers. Yeah, very, very nice. So having a dedicated internal support person helps ensure that both the teachers and the students can fully benefit from the simulation experience. Now, looking at the bigger picture, what kind of impact does this create for the institution overall? For the institution, I think overall, if we integrate Real Game, which we have been doing with quite a lot of our courses, the institution will have a nice selling point, because it's an advanced way of teaching in a more effective teaching, applying or more effective teaching methods, where students are just not learning and studying the theoretical part and the concepts, but they're also having this opportunity to apply it in their simulations and see where they exactly stand. So it sort of helps the students to think out of the box. And also, of course, coming back to the AI part, I think it's again an improved version of teaching where we can evaluate students' understanding. So it's great for institution. Yeah, great. So it's interesting to hear how Real Game is not only improving individual courses, but also shaping teaching methods more broadly across the institution. Now, looking ahead, how do you see your own role and the use of Real Game developing in the future? Well, I will, of course, continue working as an admin for Real Game at the Metropolitan University. And with that, we've also been working on creating some new courses that integrates Real Game, where it will be more of Moodle-based learning courses. Like I said, where students learn the concepts, the theoretical part, and then apply it. So there's a bridge that we are trying to build, so the students can also apply their teaching and see where they exactly stand. And if they are if they're put into some different scenarios, how would they tackle such situations in such situations? And what sort of decisions would they make? And moreover, our aim is also to, of course, make these courses more accessible, not only to our existing students, but of course to all the Open US students as well. And in the future, we also are planning to use Real Game as a tool
where we can use this to evaluate students' understanding, their capabilities of learning when it comes to admissions and selection process. And this last one is quite interesting, and no one else has this kind of an idea. So I really like very much this idea. Okay, thank you so much, Zainab, for sharing your experiences and insights. What stands out from this discussion is that RealGame is much more than just a simulation tool. It kind of creates an active learning environment where students develop practical decision-making skills, teamwork, and understanding of supply chain operations. We also heard how simulation-based learning helps bridge the gap between theory and practice, which is a challenge in education at large. So it's very exciting to hear about your future vision, expanding simulation-based learning, creating more accessible learning paths, and even exploring new ways to evaluate competencies through RealGame. So thank you again, Zainab, for sharing these valuable perspectives. Thank you so much. Thank you. Thank you. And, Kiitos. Kiitos Timo ja Zainab. Tämä oli todella mielenkiintoista kuulla erityisesti toi kohta, että RealGame voisi olla osana tämmöistä opiskelijoiden screenaamista jo etukäteen ennen kuin he aloittaa opinnot. Ja Zainab mainitsi tuossa, että eräs haaste, jota he lähtivät ratkomaan, oli tekoälyn käyttö, että se ei korvaisi opiskelijoiden omaa työskentelyä ja oppimista ja tuottaisi sitä kautta uhkaa sille oppimiselle. Että siinä mielessä tämmöinen yhteisöllinen toiminta reaaliajassa, niin kuin tämmöisessä dynaamisessa ympäristössä, niin edellyttääkin sitä, että pystyy itse hyödyntämään tietoa, pystyy ajattelemaan, että siinä ei tekoälyn promptaminen auta, kun tilanne on päällä. Ja tämä on kysymys, jonka kanssa tiedämme, että monet opetuksen ammattilaiset painii parhaillaan. Jos nyt ei kuitenkaan demonisoida tekoälyä ja olla huolissamme siitä, että oppiminen täysin romuttuu, niin voi sanoa, että tekoälysovelluksilla on myös hyötyä opettajille monella eri tavalla. Ja mekin tutkitaan mahdollisuuksia parhaillaan ja kehitetään ratkaisuja, jotka voisivat tukea opettajan työtä ja kerrotaan mielellään niistä myöhemmin lisää. Toinen asia, jonka Zainab toi esille ja joka tuli esille myös noista meidän keisseistä, oli, että tällaisten skenaarioiden avulla voidaan kehittää opiskelijoiden kriisivalmiuksia ja myös valmiusta tunnistaa, että minkä tyyppistä tietoa täytyy hakea silloin, kun tilanteet muuttuu ja miten sitä voidaan hyödyntää niin kuin oikeasuuntaisen toiminnan linjaamisessa. Ja niin kuin Timokin mainitsi, niin tuotamme valmiita skenaarioita ja opetamme myös meidän käyttäjäopettajia siihen, että miten he itse pystyvät luomaan ympäristössämme näitä skenaarioita. Tässä niin kuin tärkeimmät, mutta että tähän voisi niin kuin ehkä pikkusen vetää yhteen kaikkea tähän asti puhuttua. Meille erityisen tärkeä ja sydämen asia on se työelämärelevanssi, että Timolla ja minulla on itsellä taustaa korkeakouluopettajina ja me ymmärretään hyvin se tarve esitellä ne teoriat ja konseptit ja lähestymistavat, mutta sitten siihen tueksi niiden soveltamiseen on hyvä ottaa jotain käytännöllistä, jotain kokemukselliseen oppimiseen pohjautuvaa ja meidän ratkaisumme on RealGame. Ja nyt olisikin kiinnostavaa tietää, mitkä on meidän kyselyn tuloksia, minkälaisina meidän tämän kerran osallistujat näkee haasteet ja keitä he ovat. Joo. Jaan tulokset. Toivottavasti tulee teille nyt näkyviin. Ja ehkä arvasittekin, että tämä ykkösala, tämä opetusala, nämä on kaikki sellaisia, joiden tukemiseen RealGame soveltuu. Eli liiketoimintaosaaminen, laskenta, markkinointi. Kaikki nämä soveltuu niin kuin RealGamella tuettavaksi, oppimisen tueksi. Tai RealGame tukee niiden oppimista. Näemme, että iso osa teistä opettaa ihan niin kuin perusliiketoimintaosaamista, myöskin laskentaa, taloutta. Toimitusketjut on vahvasti läsnä, johtaminen, strategia, muutosjohtaminen.
kestävä liiketoiminta, yrittäjyys, kommunikaatio ja kansainvälinen liiketoiminta. Kiva, että on näin monipuolinen osallistujajoukko. Ja niin tietysti mielellään jutellaan teidän kanssa jälkeenpäin, että miten Real Game näissä teemoissa toimii oppimisympäristön. Ja kakkoskysymys oli, mikä opetuksessa on haasteellista tällä hetkellä? No näitähän kyllä piisaa näitä haasteita, kuten kaikki tietää. Ja onko siellä niin kuin eniten mainintoja sanottua opiskelijoiden sitoutuminen ja motivaation ylläpito. Tämä on tunnustettu haaste. Minulla on vahva mielipide, mistä se johtuu, mutta en nyt ehkä lähde tässä sitä avaamaan, mutta Joo. jokainen varmaan on nähnyt tämän käytännössä. Joo, toinen tärkeä tai paljon huomiota saanut haaste on myös tämä AI:n rooli opetuksessa, oppimisessa ja arvioinnissa. Kyllä, ja samaten opettajan työkuorman kasvu ja suuret opiskelijaryhmät. No, jälleen kaikki nämä teemat on sellaisia, johon me Real Gamen käytöllä pyrimme tuomaan ratkaisuja. Mutta mielellään juttelemme teidän kanssa henkilökohtaisesti jälkeenpäin. Joo, ja kiitos Timo, kun kävit nuo tulokset läpi, ja nyt meidän chatbox on tyhjä, mutta koska meillä on vielä 10 minuuttia aikaa, niin nyt me voidaan ottaa vaikka suoria kysymyksiä, tai sitten jos haluat laittaa kysymyksen tuonne chattiin, niin voidaan käsitellä se tässä ihan yhdessä jutellen. Kyllä, ja mä uskon, että sign up, I guess you are also prepared to answer any questions, so if you have questions to sign up, please write them in English. Anybody? No ennen kuin kysymysten ryöppy valtaa tuon chatin, niin mä voisin kysyä sulta, Timo, että minkä kokoisille ryhmille Real Game soveltuu? Joo, se skaala on varsin laaja. Opiskelijamäärä voi olla jopa alle 10, mutta isommat sessiot, mitä me ollaan vedetty, on ollut ainakin 130 opiskelijaa, mahdollisesti isompiakin. Joo. Se skaalautuu todella helposti hyvin laajalla alueella. Joo. Ilman, että sen mielekkyys millään tavalla heikkenee. Toki kauhean isoissa sessioissa se pullonkaula on sitten ehkä opettajan aika, miten hän pystyy tukemaan tiimejä. Et isommissa sessioissa sitten on ehkä hyvä olla useampia opettajia mukana vastaamassa kysymyksiin. No, mikä se olisi semmoinen optimaalinen session pituus? Tämä riippuu hyvin paljon siitä, että halutaanko Real Gamella vaan niin kuin antaa jonkinnäköinen johdanto johonkin teemaan vai mennäänkö syvemmälle jossakin tietyissä teemoissa. Kevyimmillään Real Gamea käytetään ehkä tyypillisesti 2 kertaa 2 tuntia, että vaikka peräkkäisillä viikolla kummallakin 2 tuntia. Ja sitten tietysti mahdolliset kotitehtävät ja tulosten analysoinnit. Mutta sitten toisessa päässä meillä on tämmöisiä, mitä me kutsutaan capstone-toteutuksiksi, että koko kurssi rakentuu Real Gamen ympärille. Kaikki tehtävät, luonto-osuudet liittyy siihen, mitä pelaamalla tapahtuu, millaisia tuloksia tehdään. Ja viikosta toiseen tietysti pyritään siihen, että opiskelijat jalostaa sitä omaa päätöksentekokykyään, että siinä on niin kuin viikkotehtävät, jotka valmistelee sitten seuraavan viikon pelisessio. Eli 2 pelikerrasta 6-7 pelikertaan. Kyllä. Sanoisit näin. Joo. No, kun sinä olet kokenut simulaatiopeliopettaja ja myöskin koulutat opettajia vetämään näitä pelejä, niin miten sanoisit, että mikä jännittää opettajaa alkuvaiheessa eniten? Mitkä on niitä kysymyksiä, joita he esittää että siinä, kun teacher training alkaa? No, ensinnäkin täytyy sanoa, että opettaja on hyvin laidasta laitaan. Että meillä on sellaisia Real Game-opettajia, joita mä en ole koskaan tavannut, että he ei ole halunnut tavata mua, että he ovat ottanut Real Gamen käyttöön. Mutta tietysti se huoli liittyy siihen teknologiaan, että
että hallitseeko sen. Mutta mä sanoisin, että Realgame on varsin suoraviivainen käyttää. Opettajan ei tarvitse hirveästi sitä opiskella, koska siellä on online-helpit opiskelijoille ja erilaiset tukimateriaalit ohjaa sitä opetuksen eteenpäin viemistä. Voisiko sanoa, että jos luento-opetuksessa opettaja on se tiedon jakaja ja niin kuin hallitsija ja opiskelijat on vastaanottavassa päässä, niin Realgame-opetuksessa opiskelijat itse asiassa tuottaa itse ryhmissä sitä oppimista ja opettajan rooli on enemmän semmoinen fasilitoiva. Joo, opettaja lähinnä sallii tapahtua sen, mitä tapahtuu. Sen mä oon huomannut, kun jostain syystä, mikä se syy sitten onkin, Realgame on hyvin motivoivaa opiskelijoille. Että heitä kiinnostaa ottaa selville, mitä heidän simulaatioyrityksessä tapahtuu ja miten he voivat parantaa sitä päätöksentekoa. Tämä on niin kuin mun mielestä malliesimerkki vertaisoppimisessa, että se toimii todella hyvin. Mutta myöskin tämmöisestä student-centered learningista, eli annetaan vastuu opiskelijoille ja he hoitavat sen oppimisen itse. Toki opettajan pitää pystyä tulkitsemaan niitä tuloksia ja kertomaan, että mitä haasteita yrityksissä on verrattuna toisiin yrityksiin. Joo, kuulostaa hyvältä. Olisiko yleisöllä jotain kysymyksiä suomeksi tai in English? Sign up if I may. How easy do you think it was to start teaching with the Realgame? At the beginning, I think it was you who really supported, to be very honest. I mean, you were quite quick with your responses. So if I needed any help, then, you guided me through and sort of, and I mean, Realgame itself has all of the materials that is actually required. You just need to spend some time learning and studying. So initially, of course, it was there was too much. But with time, I think something that you suggested at the beginning, that, pick one simulation and start playing each, just so that you get familiar with each one by one. And but I don't think overall, if we talk about the workload, there was nothing as such. I mean, like I said, Realgame has all of the materials that a teacher really needs. In fact, there are some good pre-assignment and post-assignments already made that can be distributed to the students, which is again excellent. So yeah, it was quite smooth. Yeah, so nice to hear. And of course, we aim at supporting all of our new teachers like we supported Sign Up. So this is our regular way of operating. Of course. And I think this is something that also helps and motivates the teachers in a way to progress quite quickly. Yeah. So that's great. Yes. Kiitos, Sign Up. Hyvä. Nyt me tehtiin varmaan meidän tämän vuoden webinar-sarjan nopeusennätys, sillä vaikuttaa siltä, että olemme valmiit etuajassa. Jos olette osallistuneet meidän kansainvälisiin webinaareihin, meillä yleensä on 30 minuuttia ja se on vähän tiukka. Harvoin ollaan pysytty niissä aikarajoissa, mutta nyt tällä kertaa meillä oli hieman enemmän aikaa ja nyt ollaan hyvin päästy niin kuin eteenpäin. Me jäämme Timon kanssa tänne linjoille, jos haluatte jutella pienemmässä porukassa, mutta tässä vaiheessa varmaan kiitämme kaikkia osallistumisesta, Sign Upia haastattelusta ja toivotamme hyvää alkavaa kesää ja toivottavasti kuulemme teistä ja pysytään yhteyksissä. Kiitoksia Kiitos kaikki. Thank you, Sign Up.